tiedättekö mitä? Mulla alkoi just kesäloma. Ai että. Kesäloma alkoi ja ajattelin nyt tehdä tämmösen pikku videon, koska en ole vähän aikaa videoita tehnyt. Ei ole vaan kerennyt tekemään videoita, on ollut niin paljon kaikkea hommaa tässä. Mitä mun käsi nyt tärisee tässä? Joo, kaikkea hommaa ollut tässä, ei ole kerennyt tekemään yhtään mitään. Mutta jos tässä nyt kesälomalla kerkeisi jotain tekemään. Et periaatteessa mulla on kyllä yksi video talvelta, mikä mun pitäisi vaan editoida kasaan. Sen voi varmaan pistää YouTubeen tässä lähiaikoina, mutta jos ihmette, että miksi tulee joku luminen video, niin sit no, ei täällä oikeesti ole lunta. Täällä on 27 tällä hetkellä ja se on helmi-maaliskuussa kuvattu video. Sen voisin editoida kasaan ja sitten katsotaan nyt, mitä tässä kesälomaa tulee tehty. Tuossa nyt tulee lähetty viikonloppuun yhdelle keikalle. En tiedä, varmaan teen siitäkin, voisi yrittää tehdä jonkinlaisen videon. Ainakin on suunnitelmiset teen, mutta katsotaan nyt, että teekö me sitä oikeasti vai enkä tee. Eiköhän se sitten selvii. Ja en tiedä mitä muuta. Ei oikein sen isompi suunnitelmia kesälomaa, mitä pitäisi tehdä. Mihinkä lähden reissuun ja tommosta. Katotaan mitä tässä tulee. Joo, tosiaan nyt just on töistä kotiin ajamassa. Ei ole edes rankka päivä tää viimeinen työpäivä. Tai no, sinänsä töitä oli, mutta ei ole semmonen niinku, että yleensä kun lomalle jää, sit ei jaksa tehdä enää mitään viimeisen päivän. Mutta tänään kyllä jakso painaa ihan kunnolla hommiin. Et joo, ei kai Jean. Täällä ajellaan. Kesäiset maisemat. Mut eipä mulla tässä muuta sen ihmeempää. Tää on aika lyhyt video, mut ihan sama. Ei mulla oikein mitään muuta sanottavaa ollut, kun että loma alkoi. Mut ei kai Jean, nähdään seuraavassa videossa. Metsä Jarkko ja sun moro.